Tervetuloa kanavelleni. En aio kauta puhutua kieltä, koska en osaa. Tänään haluan selittää, miten päädyin Suomeen. Tulin Suomeen 4 vuotta sitten opiskelemaan data-analytiikan maisteriksi. Nyt olin yhteiskuntatieteiden tohtoripiskelija. Se on doctoral student. Se on helpompaa kuin data-analytiikka, mutta tein tutkimusta venäjäksi. Haluan oppia sujuvasti suomea, mutta se on erittäin vaikea. Monet suomalaiset puhuvat englantia hyvin. Tämä on iso ongelma, koska minun ei tarvitse oppia suomen hyvin. Mutta tiedän, että minun täytyy yrittää, koska haluan saada kansalaisuuden. Aion kautta tätä kanavaa suomen kielen oppimiseen. Tämä video on lyhyt, koska ystäväni odottaa minua keskustan Lappeenrannassa. Moi moi ja kiitos.